The Ergonomics Chair of the European Union is highly concerned about the consequences of the increasing use of touchscreens. Jos vähän kömmättää, niin niinku pystyy jatkamaan siitä. Pystyy olemaan niinku ihmisten eessä niinku oma itsensä, pystyy tanssimisella tuo se oma itsensä siihen esille ja se on tullut persoonallisuutta meihin. Ja... Que je préfère, il n'a rien dit, mais il me dans, man dansar. När du säger att jag dansar. Dans. Så säger vi ja i alla fall. Nu går jag dansar, då går jag på dans. Ja. Där är dans. Blir uppbjuden av en kille. Va? Ja, man... Mm. There was a knock. Come on, boys. It's far too late now. We don't know how it ends, Mum. Happily ever after.